Karoliina, sä käsitit tämän asian vähän väärin. Mä vaan pelkään, että sä menet joku Jaken puolelle ja meidän kaveruus menee niin kuin sä sanoit. Älä mene sen puolelle, sä et voi tehdä mulle näin. Jake vaan kuitenkin huijaa. Ei enää ole missään yhteydessä siihen. Joo, mä en mene sen puolelle, mut Jakesta puheen ollen. Mä soitan poliisit sen perään. Se on tehnyt niin paljon pahaa meille kaikille, ettei mitään rajaa. Vaikka se on paha tyyppi, niin ei mitään poliisia laiteta sen perään. No kumpi on sun mielestä sitten parempi? Haluut sä, että se tekee meille jotain pahaa? Vai haluat sä, että se ei tee meille pahaa? Että me saatat taas poliisit? Se olisi kaikista järkevin ratkaisu tässä vaiheessa. No okei, tehdään se. Mä en mene sen puolelle, mut Jakesta puheen ollen. Mä soitan poliisit sen perään. Se on tehnyt niin paljon pahaa meille kaikille, ettei mitään rajaa. Vaikka se on paha tyyppi, niin ei mitään poliisia laiteta sen perään. No kumpi on sun mielestä sitten parempi? Haluut sä, että se tekee meille jotain pahaa? Vai haluat sä, että se ei tee meille pahaa? Että me soitat taas poliisit? Se olisi kaikista järkevin ratkaisu tässä vaiheessa. No okei, tehdään se. On pieni kikka kakkonen tuolla mun housujen taskuissa. Eli poliisit tulee tänne taloon ja ne piiloutuu. En mä tiedä monta poliisia se tulee. Varmaan yksi. Ei kai se nyt ole niin vaikea apata yksin. Mutta sit mä laitan Jakelle viesti, että mulla on tärkeää asiaa. Ja sit se tulee tänne ja poliisi nappaa sen ja boom! Se jäi kiinni ja joutuu vankilaan. Joo. Eikö se ole hyvä idea? No, toi on aika ovela. Tästä tulee ole todella kivaa. Niinpä. Mä otan sen puhelimeen sieltä, kun mä haluan soittaa 112. Juu, okei, moi. Se onnistuu, Tomi! Hyvä, Karoliina! Sitten kun se poliisi piiloutuu tänne asuntoon, niin sitten, kyllä sä tiedät, mä laitan Jakelle viestiä ja sit se tulee tänne ja sit se jää kiinni. No kiitos. Tuleeko se poliisi sieltä? Mä menen heti avaan oven. Päivää. Tule vain sisälle. Poliisista päivää. Minä olen Antti Suomujärvi ja tulin nappaamaan Jaken. Ilmeisesti minun pitää mennä siis piiloon ja te pyydätte Jaken tänne ja minä nappaan hänet. Joo, terve vain. Mä ajateltiin, että sä menisit tänne kerrossänkyyn. Sä voisit mennä sinne piiloon. Minä olen täällä ylhäällä nyt. Minä katson. Herra poliisi Antti, oota pieni hetki. Mä laitan sille viestiä. Noin, viesti lähetetty. Kuka nyt laittaa minulle viestiä? Tomi. Hänellä on muka tärkeä asia. No, mennään Tomin luokse. Milloinkohan se Jake tulee? Herra poliisimestari, hän tulee. No mutta tervehdys, Tomi. Mitäs asiaa sinulla oli? No, mä mietin sitä sun tarjousta ja ajattelin, että mä tarvin liikkua. Helvetin Jake! Se oli hoideltu, kuulkaas! Ei ehkä ihan noin raakaa väkivaltaa sentää! Älkää nyt yhtään valittako, sentään Jake saatiin kuriin. Ja me mennäänkin sitten vankilan puolelle. Jos hänellä on jotain vammoja, niin kyllä sairaalassa sitten katsotaan. Älkää huoli. Herra jesta sentää. Toivottavasti ei jää traumoja. Mennäänkö nyt vaikka sitten kenraaliharjoituksiin sitä näytelmää varten? Joo, voidaan mennä. Mä oon ihan järkyttänyt taas äskisestä. Että se teki noin pahasti Jakelle. Se ansaitsi sen. Niin kai.